joululaulut alkaa tässä, niin saa tuo Taylor kitarakki tulikaste. Tuonnehan sitä ollaan tuota parkkeerattu tämä soitto-osasto ja sielläpä se Taylor pääsee taistelukentälle niin sanotusti. Täällä on kaikki valmista. Tämä on eri tyylinen kitara kuin toi Furtsi. Tämä soi silleen niin kuin heleämmin ja korkeilta. Tälle pitää tuota eri käyttötarkoitus keksiä. Furtsissa on minusta puolet parempi soundi, mutta tällekin on sitten oma käyttötarkoitus. Tuolpa jännä, kun punainen valo palaa siellä. Aktiivi mikiti sitä. Ei toimi ilman batteria tämä kitara. Mutta tämmöstä. Jos Furtsi on mulla 4,5/5, niin tälle Taylorille annan 3,5/5. Tämä on kyllä sitten jo mallia hyvä, että tällä voi kyllä vaikka vetää sitä nyt lipaat pyörillä, että on kyllä tosi jämyy tämä Taylorin tämä kuljetus. Tämä päkki. Sitten kotio ja joka kerran jälkeen akut lattaa tummaa ja sitä tehdään seuraava keikko ja seuraava keikkahan onkin sitten jo huomenna tuolla Huovilan lahdessa. Mennään sinne pikkujouluihin. Nyt se on yhtä keikkailua tuonne jouluaatto asti, että en ole ihan varma muista, että onko joka päivä keikkoa, mutta miltei joka päivä on kyllä keikka. Mutta ei siinä. Tätä vartenhan täällä ollaan. Saa soittaa. Se passo. No kyllä silleen kyllästyy noilla joululaavulla, että varsinaisesti en lähde ennen kirkkoon kauneimpi joululaaluihin. Siinä kyllä menee raja, että ei kiitos. Mutta Taitava olet. Hyvä kommentti. Millään tavalla kuntoon vaikuttaisi, niin on kyllä aivan umpisurkissa kunnossa. Et ja nyt joulukuussa en kyllä ota minkäänlaista ressiä tästä, että on näitä jouluruokailuja ja muuta, niin
syyvää nyt mikä syyvää. Painokki tullut 10 kiloa ylöspäin. Länkköä minkä mä en ylöspäin. Yritetään sitten tammikuussa. Tammikuussa jos tässä nyt jollain tavalla pääsis taas back on track niin sanotusti. On vaikeeta, on niin hirveän vaikeeta kun tätä keikkoja ja muuta on niin paljon arjessa, että ei vaan oikein kerki panostua tähän kuntoon ja hyvinvointiin niin kuin pitäisi. Nähdään tuossa jossain päin muolimmo. Se on morjesta.